hiukan kuitenkin pitää korjailla tätä. Nyt kun mä sain sen menemään sinne seinän viereen, niin mä sain siitä seinästä piirrettyä tarkemman mallin, niin korjataan vielä ne muutamat fipat sieltä. Ja kun mä itse asiassa unohdin ottaa sen, että kun näähän oli ylileveitä, että nämä pitää katkaista joka tapauksessa, niin nyt tää saakin mennä vähän syvemmälle sinne seinään. Ja sitten kun mä saan toi reunan nätiksi, niin sitten mä vaan katon niistä teipeistä, että mistä kohtaa mä vedän se sitten tällä päin vielä poikki, niin sitten ne on niinku tasan nämä etureunat, koska näistähän tulee eri syvyyset. Tää on tää, mikä se menee sinne etupäähän, niin tää taisi olla nyt niinku se leveämpi kappale ja se taimainen on vähän kapeampi. Ja sen kapeamman mukaan sitten täytyy tehdä. Nyt se istuu jo huomattavasti paremmin. Fiksailin kans. Mulla on tossa toi teippiraja. Niin. Siitä mä tiedän sen leveyden. Siitä tuo verran pois. Siinä on yläjyrsin, niin mä meinasin sillä nyt tämän luukun pyöristykset tehdä. Voi olla, että mä pilaan tämän, kun mä rupean käyttämään, mutta se on sitten semmoista. No niin. Mä ajoin näitä tuolla yläjyrsimellä mallia Piltema. Se on ihan suht kohta ok. Tohon mä löysin tuolta tommosen puupakkeli purki. Noi on haukannut tuolta noin ulkosyrjästi, vetelin siihen. Katsotaan minkä näköinen siitä nyt sit tulee, kun se tuohon kuivuu ja se ei oo. Jos siitä nyt sais vähän peittoa niitä, niin olisi se ainakin sit vähän siistimpi. Toivottavasti se ei paljon sieltä jää loistamaan, mutta se on nyt märkää vielä, että sen takia se on ton näköistä. Täällä mulla on lakkaustyömaa käynnissä. Olen vetänyt tohon yhden tonnon sillä, että se on 20% laimennettu toi lakka ja sama tohon kehykseen. Tässä ei paljon pysty tekemään, kun näitä lakkailee. Niin. No niin, sitten keittiön pari. Mulla oli tässä ajan säästämiseksi valmiina tällainen liimattu 2 näitä. Mitä nyt sitten 9 millistä vaneria, ei enää edes muista, minkä paksusta vaneria on ostanut aikanaan. Vähän taukoa tästä hommasta. Täytyy tehdä noita autoja tässä noin. Siis huoltoja noihin käyttöautoihin. Mut joo, tämmösen mä jossain kohtaa liimasin ja nyt mä ajoin siitä sivut ja toi etureunan tasan ja tossahan on toi toinen poski ja täällä on tää toinen poski. Siinä on kohta mihin toi taso nyt pitäisi kiinnittää. Altaan mukanahan tuli tämmönen sapluuna, että voi toi reijän leikata ja siihen mä sitä nyt hahmottelin. Noin. Siinä tuli reikä. Vaikka vaihdoin uuden terän, niin edelleen se noi ei oo niin sitä miltä se näyttää, mutta noi jo. Edelleen se haukkaili vähän tuosta. Noi se siihen istahtaa. Ai ihmetyttää, kun siihen jää tommonen rako. Jostain se nyt kantaa vielä. Tuossa näkyy tommonen lunssi, et onko se niinku tarkoituskin? Joo, kyllä se on näköjään tarkoituskin jäädä, koska tää on nyt tasan tossa noin kiinnitysreijät. 4 kappaletta. Noniin,
Siitä ensimmäistä poskea kiinni, täytyy vaikka hakea semmonen senkkiterä, että saa upotettua noin ruuvit tonne. Sen verran kovaa tämä koivuvaneri, ettei ei se suostu uppoamaan tonne ilman upotuksiin. Sitten mulla on myös nää valmiina. Eli keskipenkkiä, turvavyöreikiä, peitelevyt. Ja toinkin kaiken mitä mulla on valmiina. Mä mennään sikaksi vaan sovittaa sivuposkea tohon noin sivulevyyn. Mä puhun koko ajan sivuposkesta. Te nyt tiedätte mistä mä puhun, kun tuo sivulevy. Mä pistin molemmat sivulevyt ja sitten mulla on toi taso jo valmiina. Niin täältä se nyt sit tulisi niinku näyttämään. Ylähyllyn paikka. Ehkä just tämä linja. Sitten siihen mitäs tuohon ilmestyy joku yllätyssormi. Mitäs toi jo? Se olisi sitten niinku 58 senttiä tuosta pöytätasosta. Herra yksi tietää, onko se sitten hyvä. Ei kyllä sekään.